Show, joka täytyy kokea, ei oo vastaansaamista. Ilman käsikirjoitusta meillä on pelkkä ajolista. Joten tervetuloa nyrkkeilykehään. Suomen raskas sarja näyttää, miten improa tehdään. Itku tullaan ajoi, kun aivan myös kys otetaan erää. Ruudus vaan pois, sketsi hahmoi toisensa perään. Märkin pyyhkeet ja lennä kehään, vaan naama tauluun. Taas tippu syytteet, kun jengi kuole nauruun. Naapulokat ei oo loppumassa paukut, kunnes TV vastaanotti, mistä korvista nousee sau. Se nyt näyttäisi siltä, että putous tulee taas. Kuitti. Lähetäkö Donitsille?